Joo, tässä on nyt sitten tämä liimattava. Suojakumia tota liima tulee tonne saumaan. Tää täytyy ensin asetella tonne paikalleen ja siellä sitten vasta liiman levitys. Siinä ei ole kauheasti aikaa ihmetelleen sitten tota. Nyt muista kauan se piti olla. Ennen kuin rupeaa sitten paikallensa niinku sovittamaan. Joo, mä viritän sen tuonne kohilleensa, niin katsotaan sitä sitten, saisiko siitä liimausvaiheestakin jotakin videopätkää. Ja tuossa on toi liima sitten ja sitten rasva. Joo, ei se ole nyt kamera mahtunut mukaan, mutta siellä se on. Ei mikään paha siis laittaa, että toivottavasti toi kumi on oikein kokoinen, kun tota nyt on ainakin kahta kokoa. Mut tuntui toi, että toi oli hiukan liian iso. Tulikos tää nyt sitten? En tiedä, se näkee sitten, että oliko liian pieni. Ei ole mulla sitä isompaa sitten varalla. Että oli kyllä kattovina niin sen koon mukaan, mikä tota on. Tähän suositellaankin. No niinku ei liimattavaa, niin tota halkasia, mutta saa nyt nähdä sitten. Saa nyt kuivuus siinä tunnin verran, että niin kun rupeaa sitä pakottaa paikalle. Ja kun vaan muistaisi rasvakin laittaa sinne, niin olisi ihan hyvä. Joo, täytyy sitten vaikka pulttialla itellä tässä sitten välillä. Ja eilenhän tuossa tuli taas paljon sai niin järjestykseen. Joo. Katsotaan sitten, kun tuo on kuivunut. Likaisilla hanskoilla eikä rasvaa saa olla sitten tuossa, että liimattavat pinnat on varmasti rasvavapaat. Joo. Joo, sinne se sitten meni. Ihan nätisti. Sopivahan se oli. Tässä saadaan vielä nämä lemmarit sitten kiinni. Mä en tykkää näistä lemmareista, mutta no ne semmoset toisenlaiset on vähän parempia. Tätä on aina ollut pikkusen taistelua näiden kanssa. Tämä on tietysti portautunut, siinä mielessä ei ole hyvä. Pihdit ja luoli. Näihinkin on omat työkalunsa olemassa.
Hetkinen, mullahan on joku työkalu. Ei se ollut kyllä täällä tämmöisenä, vai olikohan se? Pitäisiköhän ihan varmistaa. Kyllä se siitä tuli ihan riittävästi. Tuo toinen vielä. No. Joo. Sitten poikki tuosta. Ja... Joo. Mä nyt katkaisen nuo. Ja... Pyörä kiinni. Ja satula tietysti.